Kokkolassa. Tuossa on tää. Rogue. Ai niin, täällä on. Mä menen tohon priistiin. Joo, mä oon tää lumista lähet. Joo. Tulee kovaa burstia. Nyt lähti. Messin ruidi taas. Ruidi, kun se rogue voi vetää se evasio, niin... Aika kovaa toi lyö. Niin lyö. Olet ihan... Onneksi sä olet hiilattu itse, että mäkin heitin pari hiiliä suhun, mutta en tiedä kuinka paljon hyödytti. Ei sillä hän näytty, onneksi mä sain hengää tässä kaartoformissa rauhassa. Mitä nyt tullut hirveästi? Ne ei lyönyt meitä. Jep.